Mitä sä ottaisit mukaan, jos sä seilaisit yksin aavalla merellä? Pienellä lautalla. Koska tänään pelataan peliä Raft. Ja tätäkin peliä ollaan toivottu jo mun kanavalla pitkä aikaa. Joten jos sä haluat nähdä lisää mahdollista jatkoa tälle selviytymistarinalle, jätä tykkäys ja tilaa ehdottomasti kanava. Maailman nimi. Name can't be empty. Niinkö? No kylläpäs voi. Nobody can join. Kuka ei liity tänne, vaan minä ja mun lautta. Pysykää poissa mun mailta, tai siis meriltä. Joten tosta vaan sitten luodaan maailma. Oh! Sponsori sireeni! Kiitos tämän videon kaupallinen yhteistyökumppani Intel. Mä sain heiltä aivan uunituoreen uuden läppärin. Sama asia, uunituore ja uusi. No. Ah, uuden läppärin tuoksu. Oh yes. Antakaa mä kerron näitä speksejä. Mä lupaan. Te rakastatte tähän läppäriin. Tää on Acerin Predator Helios 300 peliläppäri. Tän läppärin aivoina toimii aivan upouus, huipputehokas Alder Lake 12 sukupolven Intel Core i7 prosessori. Ja kun mä en siis vaan niinku sano huvikseen, että on tehokas, kun tää oikeesti on sitä. Prosessorissa on yhteensä 14 ydintä, johon on tuotu yhteen performance-ytimet ja efficient-ytimet. Ja nämä performance-ytimet on tällä hetkellä Intelin historian parhaiten suoriutuvia ytimiä. Ne siis pystyy maksimoimaan FPS:n tämän päivän että tulevaisuuden, ihan niin kuin AAA-peleissä. Prosessorin taustalla pyörii myös Intel Threat Director, joka määrittää, että mihin sovellukseen mitäkin ydintä käytetään. Totta kai sen prossun tukena on vielä 32 gigaa DDR5 RAM-muistia. Ja sen lisäksi tästä pienestä tehomyllystä löytyy vielä totta kai RTX 3080. Koska miksei? Sekä tästä löytyy vielä Thunderbolt 4. Eli niinku top tier tiedonsiirtoa. Eli tällä läppärillä pystyy pelaamaan todella isoa suorituskykyä vaativaa AAA-peliä. Ja samalla vaikka liitettynä jokin 4K-näyttö tähän läppäriin, se pystyy pyörittämään sillä taustalla vaikka esim. Striimiä, YouTube-videoita, mitä ikinä taustalla haluu tehdäkään muuta. On ehkä ollut vähän korkea aikakin jo päivittää toi läppäriosasto. Mulla on edelleen ollut se joku 6 vuotta vanha läppärijärkele. Niin, tästä tulee hyvä kakkaskone. Tää tulee mulla tarpeeseen niin kuin esim. Jos mä käyn matkoilla. Mä pystyn siellä editoimaan videoita, mä pystyn pelaamaan ennen kaikkea. Tää on kuitenkin tien päällä itselle paljon järkevämmän kokoinen läppäri. Pari tuumaa pienempi, mut monta kiloa kevyempi. Joten erittäin iso kiitos Intelille tästä yhteistyöstä ja tästä läppäristä. Käykää tsekkaamassa vielä linkki videon tiedoista ja kiitoksia tuestanne. Ai että, aurinko paistaa, lokit laulaa ja minulla on koukku. Oho, täällä me ollaan nyt aavalla merellä. Ja tsekatkaa tätä roskan määrää täällä merellä. Otetaan toi, tuu tänne. Yeah! Kelataan näitä kreittejä, josta saa asioita. Me saatiin niinku palmunlehteä, me saatiin lankkuja. Kato, sieltä taas tynnyri. Tutte, okei. Okay. Hello! Jep, täällä on vaaroja. Onko tämä kaveri yksinään selvittää maailman jäteongelman. Mä kerään nää kaikki muovitonkat ja pullot ja... Jep, mä teen näistä mun lautan. Tsekatkaa nyt toikin, toi on tosi tärkeä asia mun lautalle. Hetkinen, mä oon saanut perunan. Mä voin syödä peruna. Ylettääkö mun koukku tonne? Hei tässä. Yes. Yes. Me saadaan paljon tavaroita noista kreiteistä ja tynnyreistä. Näistä me voidaan rakennella asioita. Ei! Ei! Get off! Tuo ei kyllä auta yhtään mitään. Oh no. Ei! Se vei mun lautan palase. Ohoi, kapteeni! Maata... Niin joo, minä olen kapteeni. Ohoi! Täällä on paljon asioita, mitä voidaan craftailla. Esimerkiksi... Voidaanko me tehdä vielä mitään? Vasaraakin tarvii köyttä. Mistä mä teen köyttä? Tuosta. Palmunlehdestä saadaan köysiä. Sitten me saadaan tehtyä building hammer. Yes. Oh no. Tää lautta ajelehti jatkuvasti. Mä en pääse tonne saarelle. Goddammit! Mä tarvii ankkurin tähän. Mitä mä teen ankkuri? Tossa on ankkuri. Tarvitaan köyttä ja kiveä. Ja nyt tällä vasaralla mä voin rakentaa mun lauttaani. Yes! Paddle! No ton mä voin tehdä. Toi on varmaan ihan tärkeä. Tässä alkuvaiheessa. Tuo tynnyri on mun. Soudetaan vähän sinne päin. Mun kädet tähän punaiset. Mä oon palannut täällä auringossa. Tämä tynnyri on mun. Kiitos. Nyt mä sain köyttä, mä sain puuta. Tehän toi. Älä tuu ryttyille tänne.
Pysy kaukana. Pysy kaukana. Näetkö mikä mulla on? Eikö me voitais olla vain ystäviä? Tiedätkö? Sä oot ainoa asia, joka mulle pitää seuraa tällä hetkellä täällä merellä. Saanko mä ton tuolta? Come on! Joo. Tää on mun. Vanha kunnon konttitemppu. Otetaan ton. Ei! Irti! Irti siitä! Irti! Mähän sanoin, että mä tirpasen sua tällä tikulla. Vasaralla mä pystyn myös korjaamaan näitä. Mitäs mä korjaan? Hetkinen. Aa, niin täältä. Otetaan tuolta toi korjaustyökalu. Siihen menee puuta. Noin. Se katkaa mikä auringonlasku. Wow! Harmi, että tulee ilta ja yö. Olkaa väsyttää yöllä, tiesitkö? Tässä on energiatasot vähän alhaalla varmaan. Yhden päivän ajelehtinut. Älä tule, pysy kaukana. Hus. Herranjestas. Ei täällä noni. Nyt täällä on sit näin pimeet. Hei! Mitä mä näen eessäpäin? Mikä? Ah, se on kuu. Tänne. Kato! Punajuuri! Ah. Hetkinen. Mulla alkaa olemaan kauhean jano. Mä en voi tehdä itselleni sänkyä, koska mä tarvin siihen nauloja. Ja mitä tarvitaan nauloihin? Scrappia. Okei. Okay. Mä sain sitä 3 naulaa. Eli mä voin tehdä sängyn. No, tehdään tämmönen simppeli sänky. Empty cup. Okei. Okay. Suolavettä. Juodaan pahimpaa hätää. Ei se auta mitään. Olipas suolasta. Mun pitää täyttää vedenpuhdistaja. Eli puuta palmonlehteen. No. Siis mähän kuolen tässä kohta janoa. Minä lähdin kalalle, mutta en eväitä ottanut, niin tuota, niin pitääpä sitten tehdä itse nämä eväät. Tuolla on palmonlehti. Tänne sieltä. Oikeesti. Mä kuolen janoon. Ei voi olla. Tänne. Nyt mä saan tehtyä tän. Laitetaan se tohon. Eli mä voin kupilla laittaa suolavettä ja tonne. Jes. Ei nyt! Et! Vie mun kallisarvasta lauttaa. Se ei estä vaan saamasta tynnyriä. You can now research antenna. No mitä mä sillä antennilla teen tässä vaiheessa? Used along with the receiver. No kiva, että mulla on antenniresepti. Harmi, että tätä ei voi juoda. Näyttää todella heikolta. Nyt näyttää todella heikolta. Voinko mä nukkua? Nukutaan. Nukutaan se nälkä pois. Ehkä me voidaan nyt aamulla paremmin. Ei voida. Mä saan juotua. Let's go. Sinne lisää tulemaan. Sitten mun tarvii syödä. Mulla on peruna. Mä selviin tästä. Syö sitä pottua. Ah, yes. Mä selviin tästä vielä. Saanko mä mitään syötävää? Tuolla on saari, siellä on varmaan syötävää. Oh, mä saan tehtyä se ankkuri. Let's go. Pistetään ankkuri. Laitan siihen. Pick up. Ah. Ei. Ei mun pitänyt heittää sitä. Oh no. Oh no. Remove. Se oli hyvin käytetty ankkuri. No! Et vie sitä! Et vie! Älä koske siihen. Hemmetti. On kallisarvoinen vedenpuhdistaja. Jos olisi tuhonnut ton lautan, se olisi lähtenyt mukana tää. Tää mikään perus sunnuntai kalastusreissu olekaan, kun tää on intensiivistä selviytymistä. Mä taistelen niinku janoa ja nälänhätää vastaan. Nyt mä saan tehtyä se grilli. Let's go. Laitan grilli tuohon viereen. Se on muuten hieno grilli. Okei, mistä mä saan nyt ruokaa? Se hai. Hai! Missä sä oot? Siellä se on. Come on! Hetkinen. Ei mun lautta! Ei, mä en ajatellut tätä loppuun asti. Mä en tosiaan ajatellut loppuun asti tätä. Pysy kaukana. Mä haluun mun lautalle takas. Ui. Ei, mä en saa sitä kiinni. Oh, sieltä se tulee taas. Mä en saa mun lauttaa kiinni. Okei. Okay. Minähän tirpasen sua. Missä sä oot? Missä sä oot? Okei, siellä. Tuu tänne.
Mä jumissa tämän mun oman lauttani alla. Oh no. Oh no. Ah! Jumakautta, mä kuolen kohta. Mä oon nyt ihan one shottina täällä. Niin oot sinäkin, mä tiedän sen. 1v1. Come on! Do it! Miksi se kuole? Missä mun lautta on? Ah, mä hukuin. No onneksi me voidaan aina herätä. Hello! Hello maailma. Me menetettiin vaan inventorista vähän tavaraa. Oikeastaan aika paljonkin. 1/3. Oh, jää siihen jumi. Joo. Jää jumi. Tänne päin. Tule tänne. Minä en luovuta. Okei. Me ollaan tässä nyt. Lautta, please. Älä mene! Oh no, en mä ehtinyt tutkia tätä saarta. Mun on mentävä. Ei, älä jaksa. Ei, älä! Ei vie mun sänkyy! Millä mä lyön? En millään. Oh no. Niinku meri itsessään on hyvin kammottava paikka. Niinku oikeesti. Aavameri. Se, että sun alapuolella on pelkkää vettä. Kilometrien verran. Se on kammottavaa. Mä saan tehtyä nyt sen sängyn. Nyt! Missä sä nyt oot? Missä sä olet, hai? Kato, kun mä nukun. Tässä. Hei, mä oon sanonut lahja. Avataan paketti. Lipasto. Mä voin tehdä lipaston. Sehän on nätti tän mun simppelin sängyn vieressä. Ei taas, mun tarvii syödä. Voinko mä heittää grilliin tota? Jes, punajuuri grilliin. Miten herkullista. Grillattu punajuuri. Mun täytyy tehdä onkivapa. Mun täytyy hankkia sitä ruokaa. Hop! Katsotaan minkälainen kala on kohta koukussa. Okei, aika hyvän näköinen sintti. Yes. Ruokaa. Tää on loistava. Mun täytyy kalastaa tällä ruokaa. Miksi mä ajatellut? Mä oon merellä. Miksi mä syön jotain perunoita ja punajuuria? Op, ja sieltä tulee lisää. Tilapia. Valmistus sintti. Noni. Ah. Oi. Älä sano, että täällä alkaa nyt myrsky. Ei! Et vie mun sänky! Se hai oli ottanut kyllä damakea sen verran, että Juhuu! Kato, sieltä se tulee. Mä huomasin, että sä olit ottanut vähän damakea, niin tehtäisikö vähän lähempää tuttavuutta? Tuu tänne! Ei sulla paljon helttiä voi olla enää. Let's go! Raakaa hain lihaa. Oh no, missä mun lautta? Ei! Lautta! Nyt sitä hyvää lihaa. Noniin. Kato, en mä sua kehtaa grillailla. Mä mieluummin grillaan noita hailihoja kuin sinut. Susta tulee mun paras kaveri täällä. Vai mitä? Simo. Simppa. No. Mitäs Simo? Ei mitte. Hetkine. Mä voin tehdä... Noniin. Just näin. Tätä mä tarviin. Olkoon tuossa. Koska tänne mä voin heittää asioita. Ainakin nuo blueprintit, niitä mä en tarvii. Hain pää. Mä voin laittaa tän päälle. Hell yeah! Älä pelkää, Simo. Se on vaan minä. Kato. Siinä on uusi hai. Mä oon mennyt eteenpäin evoluutiossa. Mä oon kasvattanut jalat. Mut mä oon yksi teistä. Näetkö tämän yhdennäköisyyden? Oh no. Ei, hän ei ole samaa mieltä. Okei. Mä en halua kuolla. En nyt. Simo, oisit tehnyt jotain, Simo. Mä teen lisää ponttooneita tänne. No niin. Ei muuten häviä sänky kohta tosta keskeltä. Wow! Älä kaada mun lautta. Mitä? Herran jästäs, mä säikäin. Älä, please. Älä tyrkkäse mun lauttaa, Kumo.
Sima, kato sun mutsi meni sinne. Tiedätkö mitä? No mitä? Ei mitään. Jaa. Ei mitään parempaa kuin tää näkymä. Auringon nousu aavalla merellä. Hörppii tässä aamuvesi. Jep. Ja heittää vähän haillihaa grillille. On tämä elämä. On tämä elämä. Vai mitä, Simo? Simo nukkuu vielä sieltä. Hyvä oli. Ja kelataan kotiin. Noi. No nyt on vähän aallokkoa. Niin, että tää haikin lentää. Se on oikeasti korkealla. Se on oikeasti hai. Aina kun mä saan nostettuakin näitä asioita täältä. Aivan. Tämäkin tästä nostetaan mukaan. Yes. Hetkinen, mutta voinko mä niinku lähteä vaan uimaan ja keräämään näitä tavaroita myöskin? Voin. Ja sit äkkiä takaisin niinku hai tulee. Nyt mä oottelen täällä uutta saarta, koska mullahan on siis tarvikkeet tohon Jep, mä saan tehtyä nyt ankkurin. Ja mä en nyt laita sitä mihinkään. Älä osoittele sillä sormella minnekään. Kohta ollaan siellä. Ja sitten jos mä laitan ankkuri... Ei! Irti. Oh no. No niin. Pick up. No niin, eli nyt vaan heitetään tää tonne pohjaan. Tai viiään tää pohjaan, ihan sama. Sinne niin. Sitten mä teen itselleni kivikirveen tuolta, jos voisin. En voi, mä tarvin kiveä. Älä oo. Nää on minun maita nyt. Mä oon tutkimusmatkailija. Nää on minun. Punainen kukka. Sininen kukka. Tää on tämmönen kukkasaari. Täällä on pelkkiä kukkia. Täällä on vielä sininen kukka. Watermelon! Nice! Mä saan tehtyä haisyötin. Mä heitän tää syötin tuonne. Mene sen kimppuun. Toivottavasti se toimii. Yes, se toimii. Hyvä. Sillä välin mä sukella. Koska muistaakseni täällä on... Täältä. Täältä veden alta löytyy kiveä. Yes. Eikö tää kuparia? Oh, nice. Ja sitten vähän merilevää. Ai et. Toivottavasti toi syötti kestää ihan kunnolla. Tsekatkaa nyt, täällä on vaikka mitään romua täällä pohjassa. Tää on kiveä. Eikö tää on... Tää on hiekkaa. Tosta mä saan... Metallia? Joo, skräppiä. Nyt mun täytyy mennä haukkaan happea. Oh no. Se hai on palannut! Okei. Hei. Mä saan tehtyä tuolin. Hell yeah! Totta kai me tehdään tuohon tuoli. Miten nättiä. Tästä kelpaa kalastella. Paitsi mä en voi nähtävästi, kun mä istun samalla. Mikä järki tässä tuolissa sitten on? Shark bait. Ja sit me jiitataan tämä tuonne. Jyt! Hyvä. Sit mä isken taas. Mä tarvin kiveä. Täällä on kiveä. Tänne on pakko olla kiveä. Yes. Täällä sitä on. Syö vaan. Älä kiinnitä huomioon minuun. Vielä ehti. Tää on kuumattavaa. Vielä ehti. Ja sit mennä. Easy. Nyt mä saan tehtyä kivi. En saa. Mulla ei puuta. Mä en saa nyt hakattua näitä puita, koska mulla ei ole kirveeseen niinku varaa. Ihan vaan sen takia, koska mun piti mennä tekemään itselleni tää tuoli. Dum dum. Mutta iso osa selviytymistä on myös mukavuus, joten paras käyttää tätä tuolia. Äläkä... Irti. Nyt me tehdään toi kivikirves. Let's go! Nyt pääsee kato timpurin töihin. Tänne sieltä. Tästä saadaan palmunlehtiä, puuta ja kookos. Tääkin saadaan alas. Tää on mangopuu. Saatiin mangon siemeniä. Ne sanoo mua kirvesmieheksi. Ihan syystä. Löydettiin mangoa. Ananasta. Auringon nousu aikaa. Aamu ananakset naamaa.
Sähän Simo halusit eksoottiselle lomalle. Si, senior. Mä tekis mieli lähteä tutkimaan tuollakin asioita. Perse! Oh no, siihen meni mun keihäs. Pitää tehdä uusi. Tuu tänne. Näin! Anna tänne sitä lihaa. Tsekatkaa nyt. Mä oon oppinut tekemään tällä reissulla jo puhdasta vettä. Ja hyvää ruokaa. Mä en kuole nälkään täällä kuin mikäkin amatööri. Kato, onko se? Kavalski! Mitä sä täällä? What? Onko elämä kohdellut sua kaltoin, kun sä oot pieni? Sä oot Lovalski. Pelkkää ällää tullut. Kato, Simo. Eikä yhtään kuumata. Sinne vähän dippaile. Jaa! Ja turpa kiinni, Simo. Research table. Tää on tehtävä. Ja laitettavaa... Laitetaan se toho. Hakataan tää tuoli veks. Pois siitä. Ei me tarvita tätä tuolia. Voidaanko me... Eikö se lähde siitä? Ihan oikeesti. Eikö se oikeesti? Mitä? Research table. Täältä löytyy asioita. Oikeesti. Täällä on bovia, täällä on erilaisia keihäitä, täällä on lapioa, keritsimiä, parempi koukku, kiikarit, kirves, okei. Okay. Joten tää peli tarjoaa ihan älyttömästi niinku löydettävää ja uuden viehätystä ja seikkailun intoa ja ennen kaikkea paljon simoja. Jep, meitä on aivan simona. Te kaks siellä, just sinä. Tykkää videosta. Ja sinä, tilaa kanava, jos te haluatte lisätä tätä selviytymistä. Kuulitteko?